Morjes, morjes. Miten hallituksen pitäisi osallistua strategiatyöhön? Tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys ja vastuu on tietenkin hallituksella. Hallitus vastaa osakkeenomistajille siitä, että yhtiö toteuttaa sellaista strategiaa, joka kasvattaa omistaja-arvoa. Omistaja-arvo kasvaa parhaiten silloin, kun strategian avulla luodaan jotain kestävää kilpailuetua. Eli mitä ainutlaatuista ja erinomaista me tehdään? Miten se luo asiakkaille arvoa? Miten ainutlaatuisuus näkyy tuotteissa, toimintamallissa tai osaamispohjassa tai kyvyssä skaalautua? Hallituksen rooli strategiatyössä vaihtelee paljon yritysten välillä. Minimivaatimus on, että hallitus hyväksyy johdon esittämän strategian kerran vuodessa. Tämä ei kuitenkaan ole paras malli. Hallituksen kannattaa panostaa paljon enemmän. Hallituksen kokemus ja osaamispohja pitää ottaa täyteen käyttöön silloin, kun strategisia vaihtoehtoja punnitaan. Ja kun hallitus kokee tämän strategisen ajattelun ja johtamisen tärkeimmäksi tehtäväkseen, niin päästään parempiin tuloksiin. Tämä on tärkeää, kun liiketoimintaympäristö muuttuu nopeasti. Paras tulos saavutetaan, kun hallitus osallistuu strategian luontiin kolmessa vaiheessa. Ensinnäkin strategiatyön alussa. Haasteiden ja mahdollisuuksien tunnistaminen. Sitten toisessa vaiheessa strategisten vaihtoehtojen arviointi ja kolmannessa vaiheessa strategiset valinnat ja fokusointi. Näissä tilanteissa hallituksen panos muodostuu ihan ratkaisevaksi. Strategiatyön alussa hallituksen pitää määritellä haasteet, mihin kiperiin kysymyksiin ja mahdollisuuksiin pitää löytää vastaukset. Liittyykö suuret kysymykset esimerkiksi uuteen kilpailuun, kasvun hyytymiseen, teknologian murrokseen vai paisuneeseen kustannusrakenteeseen? Strategiatyön keskivaiheella toimitusjohtajana pitää esittää hallitukselle strategiset vaihtoehdot. Hallitus antaa palautetta vaihtoehtoihin ja tunnistaa tärkeimmät vielä pohdintaa vaativat kysymykset. Strategiatyön loppuvaiheessa toimitusjohtaja tuo strategiaehdotuksen hallituksen käsittelyyn ja valinnat on huolellisesti punnittu ja ne on hyvin perusteltu. Yhtiöllä on kyky ja resurssit edetä valitulla tiellä. Tässä mun kuvaamassa menettelytavassa hallitus on alusta pitäen haastanut, sparrannut ja sen neuvoja on kuunneltu. Toimitusjohtaja johtaa prosessia ja pyytää neuvoja ja sparrausta hallitukselta. On tärkeää, että toimitusjohtaja pyytää hallitukselta sparrausta oikea-aikaisesti. Hallitus huomaa, että strategin ajattelu ja ymmärrys on parantunut vaihe vaiheelta. Hallituksen on nyt helpompi tehdä päätös valitusta strategiasta. Kun toimitusjohtajalla on hallituksen taholta vankka selkänoja, menestyksen eväät ovat olemassa. Strategian pohdinta on kuitenkin hallituksen tärkein tehtävä. Minne ollaan menossa? Mihin laitetaan panokset ja miten nostetaan yrityksen arvoa. Toimitusjohtaja on yrityksen ykkösstrategi. Hänen johdollaan luodaan voittava strategia ja varmistetaan sen toteutuminen. Hallitus on johdolle arvokas keskustelukumppani ja tuo strategiaan arvokasta kokemusta yrityksen ulkopuolelta. Hallituksella pitää olla katse tiukasti tuulilasissa. 80% ajankäytöstä kannattaa allokoida tulevaisuuden pohdintaan. Hallituksen ja toimitusjohtajan strateginen yhteispeli ratkaisee yrityksen menestyksen. Tämä on erityisen tärkeää, jos yrityksen taloudellinen suorituskyky lipsuu tai jos liiketoimintaympäristö on hyvin arvaamaton. Hallituksen ja johdon strateginen osaaminen näkyy aika pian yrityksen numeroissa ja arvostuskertoimessa. Haluatko jutella hallituksen osallistumisesta strategiatyöhön? Lähetä minulle viestiä. Laitetaan strategia tulille.